Moikka vaan kaikille. Mulla olisi tällä kertaa luvassa tällainen pieni osteluvideo. Eli mulla on tässä viimeisen kuukauden, ehkä 1,5 kuukauden aikana kertynyt vähän monenlaisia lakkoja ja jotain pieniä koristelutarvikkeitakin, joita mä en ole hirveämmin blogissa vielä esitellyt. Jotain lakkoja on varmaan vilahtanut siellä ohi mennä, mutta esitellään nyt kuitenkin. Eli ensinnäkin mulla on ollut sellainen ikuisuusprojekti löytää päällyslakka ja aluslakka, jotka ei maksaisi ihan maltaita. Ja nyt mä päädyin tästä valkoisesta pullosta, ei valkoinen teksti paljon nää, mutta on Beauty UK:n Rich Filler. Eli tätä mä nyt on käyttänyt jonkun aikaa aluslakkana ja on hyväksi todettu. Eli tykkään kyllä kovasti. Ja päällyslakkana mulla nyt viimeisimpänä saapui eilen vai toissapäivänä China Glazing Fast Forward Top Coat. Ja mä oon tästä paljon kehuja lukenut. Ja innolla odotetaan, että mitä tästä tulee. Sitten löytyy kynsien kuivuuden takia Trintin Nail Balsam. Mä en ihan vielä osaa sanoa, että onko se mitään tehnyt, siitä ei kamalan paljon ole käytetty. Mutta ehkä se toivottavasti siitä pikkuhiljaa. Sitten tällainen kaunokainen NO7 ja nyt oletan, että toi Milani on tän sävyn nimi. Tän mä sain ihanalta Anopiltani, tai hänellä ei ollut sille käyttöä. Mulle kyllä ehdottomasti ton näköinen lakka kelpaa. Sitten mä olen hieman ostanut ihan livenä. Eli kaupoista Isadoran Moroccan Blue. Kiva perus kremelakka, koska mä jouduin toteamaan, että mun kremejä on ikävä kyllä aika vähän. Ja sit mulla on tällainen erinäinen katras Dependejä. 228. Sininen. Hieman shimmeri. Tällainen helmiäinen 042. Sellainen vaalea. Sitten kremeä taas 260. Eli mä en oikein tiedä, ei ehkä ihan mun väriä. Mutta mä tykkäsin tästä kuitenkin, en ole vielä kynsillä kokeilla, et en osaa sit sanoa, miten se sopii mun sormille. Sitten turkoosia 255. Ja tässäkin on ihan pikkasen hopeista shimmeriä, mä en tiedä näkyykö tästä kamerasta läpi. Vaaleansininen kreme 246. Aika perus. Ja sitten ihana punainen. Mä en edes tällaista shimmery glitteriä mikäli, tai on mahtava jouluväri. 091. Sitten mun eBay-ostoksia. Eli mä oon nyt tehnyt taiteellista testausta erinäisiä aasialaisia halpislakkoja niin sanotusti. Tää on Biscuit, jossa on aivan ihana strassikorkki. Ja täältä löytyy tällaista M124 oletettavasti. Näistä ei aina oikein voi varmasti tietää, mikä on sävyn numero, mutta ei mitään. Sitten mulla on tää Guppin numero 14. Tää on mulla kynsillä ollutkin jo yhdessä blogipostauksessa. Ja siinä postauksessa sun kaverina oli tää aivan ihastuttava glitteri. Need Me Paris. Ja kun mä vielä jostain löydän tän numeron tuolta 59. Ja toinen Need Me lakka numero 28.
Ja sitten lisää eBaystä mennään merkkilakkoihin, eli Color Clubin Holiday Collectionin Jingle Jangle. Tääkin on ollut jo blogissa vähän esillä. Ja samaa sarjaa sitten vaaleampi versio Sugar Plum Fairy. Ja sitten vihreänä vielä Beyond the Mistletoe. Näistä lakoista mä oon kyllä tykännyt tosi paljon, ne on tosi hyvän näköisiä. Ja sitten tääkin on jo blogissa vilahtanut China Glaze ja Whitecap. Sitten mun viimeisimmät lakka-ihastukset, mitkä vasta saapuivat. Eli mulle uutena merkkinä Clean Coloria. Täällä on numero 94 Holochrome. Tää on aivan järjettömän hieno sininen, se on mun itse kynsilläkin tällä hetkellä. Mut se lakkaus siitä esitellään tarkemmin vielä. Ja tää kyllä ehdottomasti päätyy mun suosikkilakkalistellani. Sitten tuolta löytyy samaa merkkiä siis 171 Kiss Goodbye. Tää on sitten tällainen pinkki-punakulta glitteri. Sitten näitä ehkä Clean Colorin tunnetuimpia. Eli Chunky Hollow. Mulla on värissä Bluebell 235. Nää vissiin aika lailla niinkun näissä ei kauhean hyvä peittävyys oo. Nää sopii parhaiten kerrostukseen ja kerrostuksessa ei ihan hirveästi ole väliä, että noissa Chunky Hollowissa, että mikä se väri sit oikeesti on, mutta mulla nyt on toi sinertävä versio. Sitten tällainen ihastuttava. Näyttää siltä kun olisi mustaa sinisellä glitterillä. 191 Blue Eyed Girl. Mutta mä swatchasin tän kiekolle. Ja tää onkin itse asiassa täysin sähkön sininen, kirkkaan sininen jellipohja. Varsin erikoisen näköinen sekin. Mä voin laittaa niitä swatchikuvia sitten vielä. Ja sit mulla tuli ehkä ensimmäinen Vivala Nailsin tilaus. Eli sieltä löytyi tämmösiä tekstiilikuvioita, tähtiä ja kukkia. Ja sit mä jouduin tilaamaan. Tässä on ihan vaan Fimo-leikkausterä, koska mun omat terät on huomattavasti matalempia. Ja mulla on nyt tulossa muutamat sellaiset Fimo-pötkät, jotka on tosi paksuja. Ja niitä ei vaan saa leikattua niin kapealla terillä. Sitten mä oon jo jonkun aikaa haaveillut tästä konoplaatasta. Elikkä M28. Ja se nyt on lähinnä ton yhden kuvan takia. Siellä on toi ihana yksisarvinen. Ja tää on ollut Cesarsilta loppu jo ties kuinka kauan. Eli nyt mä sitten Vivala Nailsilta sen onneksi löysin. Sitten mulla on erinäinen kokoelma water decalsia ja tarroja. Eli tässä on 2 ihan itse valikoitua. Ne oli aivan ihan näköisiä tarroja. Ja sitten tällaisia mustia koukeroita water decalsina. Ja sitten tässä on tää free sample pack. Jossa on sitten 3 pakettia. Tuollaisia. Siellä on 3 pakettia water decalsia ja vastaavasti 3 pakettia tarroja. Näillä mä nyt olen selvinnyt ostosten puolesta viime aikoina aika pitkälti. Ja nyt vielä laitan näitä swatchikuvia ainakin osasta lakoista blogiin sitten jälkeen. Tai samaan postauksen yhteyttä. Eipä tässä sit muuta tällä erää. Moikka vaan!